auton alle. Toivottavasti kuolet syöpään, vitun vammainen koira. Tapa itses. No, olen noihin kommentteihin on tottunut, mutta eihän toi kyllä hauskaa. Vittu, sä oot paska pelaa. Ja voisit lopettaa. Kyllähän noit kommentteja on tullut. Ja niihin on tottunut. Mut kyllä ne silti satuttaa. Eihän se tietenkään mitenkään kivalta tunnu, että sinne tulee porukka kirjoittelemaan tommosia tyhmiä kommentteja. Aika paljon se vaikuttaa tohon, tai ne kommentit liittyy aika paljon tohon mun ulkonäköön. Eli Suomessa kun ollaan, niin tää ihoväri on aika uutta vissiin täällä. Ja porukka sitä käyttää hyväksi sitten tossa kiusaamismuodossa. Ja se ei enää tunnu niin pahalta, mutta on se aika ärsyttävää, että porukka vieläkin ajattelee niin. Kumminkin 2019. Ja me ollaan Havu Gaming. Me halutaan, että nuo ilkeät kommentit netissä ja chateissa ja striimeissä loppuu. Jos te olette niitä, jotka niitä kirjoittelee, niin lopettakaa. Jos te näette, että teidän kaverit tekee sitä, puuttukaa siihen. Se ei ole ok.